Heipä hei, muksut ja muksumeiset, muksumolkut. Automation, on saanut tuulta purjeisiin, kun nyt kun tässä on mahdollisuus siirtää tonne viimeisin drivein autot. Tuli vähän nyt mieleen, että tehdäänpä sitten uusi auto. Täällä on tonni 6, mikä on aikaisemmissa videossa tuttu. Se on nyt kaksi versiota. Alkuperäisen onnistuin hävittämään tyhmyyksessä, joten sitä ei enää ole, mutta on tämä Trim 2 ja sitten on turboversio. Mutta luodaan nyt kokonaan uusi auto. Ajattelin, että tänään me tehdään semmonen vanhanaikainen jenkkilotkotin, eli semmonen V8 varustettu joku. Katsotaan sitä ihan loppupäästä, mikä olisi semmonen. Siinä olisi niinku, no mennään näitä ihan alas. Nää nyt on liian vanhaa tavaraa, noin. Sitten on vähän eurooppalaisempaa mallia, ja sitten on vähän lisää eurooppalaista mallia. Tuossa on nyt Cadillacin näköinen, mutta se on ehkä vähän liian, itse asiassa haluan ehkä vielä vähän uudempaa. Tuosta on joku Opeli mieleen. Siinä olisi jenkkilotkotinta. Mietin neliovisena, mutta ei taida olla muuta kuin toi farmari neliovisena. Vähän niin kuin avomallinen kupee ja... Mitäs näyt eroa tää kupee ja sedani? No ikkuna on vähän eri kohdassa tossa. Sedan. No tässä on neliovin, no niin. Se voisi olla meidän vaihtoehto sitten. Onko tää nyt sitten eri 65 sedan, 65 sedan? Mitenkäs näin sitten eroa toisistaan? Tää on ehkä vähän pienempi. No otetaan tämä tuo tuossa työn alle. Näistä mä en sitten taas tiedä juurikaan mitään, joten mä arvoin vaan tän asioita sitä mukaan, kun mikä kuulostaisi fiksulta. Se on vanhempaa. Itse asiassa tuota mä voinkin verrata. 65. Tämä on 70-luvun materiaaleilla tämä laitos. Alumiinia tuskin on, tuskin lasikuitua. Corrosion resistant steel. Product units total go safety corrosion. Ladder on ton näköinen pohja. Monokokki on ton näköinen pohja. Mä en tiedä minkä näköisiä. Näin sanakaan putkirunko ne on. Se on ihan nakka. Eikä light rax. Se on ton monokokki varmasti. Corrosion prosessuettua terästä. E-moottori ensi edessä pitäin. Tässä antaa eroksi. Cabin volume on, jos pistää noin päin, niin kappas vaan. Edessä olisi tommoset, näyttääks tää nyt tässä, tuolla ihan joisot, double wishbone. Takana sitten lehtijousot, eteen ei näkään lehti, eikö saa itseasiassa eteenkin lehtijousot. Olisiko se eikö tuolla double wishboneilla ja taakse noin lehtijousot. E6. Onko 90 astetta? En tiedä, mutta 8 V8. Valettua terästä. Tää rautaa. Ja sitten yritetään laada niin iso. 7 litraa oli se, mitä mä ajattelin, että saitais niinku sen moottorin kooks. Kuinka pysyn saa? 8 litraa se... No ei, 7 litraa. 7 litraa, 5 millilitraa, mitä tuossa nyt tulee? Ja mitä tässä oli? Mitä pidempi tää isku, niin sitä enemmän vääntä, olisiko se ollut niin? No, tuohon pienen äkkiä. Nyt se ei mun 7 litraa sen pois sieltä. Tästä ei tarvitse tehdä mitään superrautoa, vaan nimenomaan semmonen sellainen perusamerikkalainen auto 70-luvun puolelta. Pushrod. Minkälainen siihen sitten tulisi? Näistä en osaa yhtään sanoa. Pushrod. Max RPM on pienempi, se ei haittaa välttämättä. Direct Acting OHC. Tää oli joku yläpuoliset nokka-akselit, vai mikä hitto se on toi? Tuossa on overhead cam. Toi varmaan on overhead cam kanssa. 4 venttiiliä.
Onko se nyt sillä, että se ei ihan mahu sinne, mitä tää sanoo täällä? Ei saa vielä mitään. Onko se liian iso? Se näyttää vähän ehkä haalealta. Katsotaan, jos mä... No niin, sieltä tuli. Muuttu vihreäksi toi. Tässä siitä lukee long stroke. Joo, olko tossa toi iskun pituus, kun en sitä oikein mitään tajua. Cast iron, heavy duty cast. Näihinkään ne saattaa, kun on toista toi, joo, ei mitään, se on toi moottorin. Se on edelleen vihreä, kompressio, nää saan tuolla aluksi tolla, en lähde arvomaan niitä mitään. Ei turboa, etäänkään turboa tähän saakka. Tän ajan tekniikalla. Kaasarilla. Kaksi. Two barrel. Mä en tiedä mitä tää nyt sit taas meinaa, mutta... Duplakaasarit standard. Ja mikähän tohon aikaan olisi ollut... Varmaan... Tavallinen lyijy. Bensalla tietenkin. Noihin ei koske vielä tässä kohtaa mitään. Headers. Airflow. Mä en osaa näitä sanoa, että mitkä on mitäkin. Tuplaputket. Kuten jenkkilotkottimesta kyse. Ei katalysaattoria. Bufflet ja Buffled. Right, nyt näemme sitten virhepuolet, eli mitä pitää korjailla ennen kuin päästään kunnollaan testaamaan. Knocking. Reducing power load reliability. Just tuoltahan mä näen sen. Compression and ignition timing. Hevosvuot on aika vaatimattomat 30. Ei varmaan ihan... Compression and ignition timing. Jos mä löytän compressionin täältä. Mutta täällä. Oho. Lyppäs 278 hevosvoimaa. Päästään se niin korkealle, kun siitä saadaan. Nyt meni jo pienemmäksi. 282. Se käy. Sitten RPM-limittiä pitää laskea. Käy hitaan, pienemmillä kierroksilla. No nyt sain mikin vihreäksi kaikki. Mutta hevosvoimat laski kyllä. Saadaan, itse RPM-limitti sehän saa loppua tuohon muutenkin. Hetkonen. Kai se hevosvoima. Ehkä ne pysyikin oikeassa. Enää kattonut. Fuel mixture. Täältä me saadaan pikkasen hevosvoimia lisää. 288. Se on ihan hyvä. Näihin ei koska. Katsotaan, jos me on painanut polttoainetta, niin... 29. Mennään tuolla. Jos on yksi kaasutin, niin se laskee cam profile. Nostaako tää nyt? Tähän nostaa hevosvoimia kuinka paljon? Tuolta löytyy 303 hevosvoimia, 304. 305, 306. Vaikuttaako tää tuomen? Toi... Mikä tää X-auto? Pakokaasut meni oranssille, joten sitä pitää katsoa. Täällä jossain oli... Eikö ollut vielä täällä? Oli toi pakoputkistosta sitten oma. Tuolla X-auto diameter. Sieltä saadaan... Se vaikuttaa myös hevosvoimiin. 306, 322, 335,
Nyt lähti laskemaan, eli tosta 337, 338, 339. Aika jännä, että noin pienellä eroilla sillä on merkitystä tuohon noihin noin. Sitten seuraavana testataan kaikki täällä vihreänä. Kyllä, kyllä. Mukava toi idle-ääni tämmönen. Kyllä se toimis. Ja aina katsoo vielä saadaanko 339. Saisiko hevosvoimia nostettua? RPM limit. Katsotaan, että saadaan kierrosnopeutta. Tai siis tota... Maksimikierroksen nostaa pikkas ylöspäin, sieltä saatiin vähän sen lisää heppoja. On vihreätä kaikki, hyvä. Intake on nyt pikkasen ehkä... Ehkä. Katsotaan, miksi nyt siinä on timing. Mä en tosiaan tiedä, mitä nämä kaikki nappot tekee, minä vaan napsuttelen täältä lukemia eri asentoja, kun toivon, että kaikki pysyisi vihreänä. Näyttää syvältä. Toi nyt on vähän... Intake. Laskeeko toi intake vihreäksi tuolta, jos... Ei, tää ei vaikuta siihen. Nyt meni ylitse. 357 hevosvoimaa. RPM limittejä kansi full mixture. Se on säädetty jo kohille. 376 hevosvoimaa. Noihin ei kosketa, koska ne on semmoisia, mitkä säädetään vaan jostain kohtaa kompression. Laski hevosvoimat. Se on näköinen optimaalisessa se. Tuo intake nyt vähän häiritsee, kun se on ton näköinen värinen. Mä tiedän, mistä mä sitä voin säätää. En mistä. Okei, eikä se on käynyt liian rikkaalle, eikä sitä on pakko tota miksturea laskee. Joka laskee hevosvoimia valitettavasti. Consider lowering the compression or ignition timing. Olisiko tuolta tosta? Vihreäksi valitetaan siitä. Leaner. 380. Noni. 380 hevosvoimaa. Mitäs RPM limit kannattaako sitä nostaa? Ei kannata, se pysyy tuossa 380. Sitten testataan se käyntijäänet vielä. Tai siis testataan toi automatic testing. Sitten katsotaan nämä korivaihtoehdot. Neliovinen, kyllä. Neliovinen löytyisi sieltä. Sitten olisi varkkuna sama. Kupeena sama ja sitten avovar-versiona. Mutta nämähän on käytännössä sama tämä avoauto ja toi kupee, koska koria ei voi, tai siis katto ei saa auki. Tehdään vielä vähän tätä korimuokkausta. Okei, tosta se on ihan tasanokkasen. Mä pitäisikin siirretä kameraa silleen niinku... Ei se nyt siirrä sitä mihinkään. Pitäisikin jotenkin varppaa mitä kameraa tässä sivulle päin, että näkisi vähän paremmin, mutta. Tosta. Näkis tonne... Ja se voisi olla tälleen niinku... keula tosta edellä, tai sit se voi olla tälleen niinku lommolla, jolloin se uppoo tuonne sisään. Mä luulen, että mä teen tästä tämmösen...
Se saa oikeastaan aika tasainen toi. Toi kulma. Jos muita osia tässä voi muuttaa. Tuossa voi... Ai, tuolla nyt sais... Okei, onko se nyt kaksi... Okei, tähän kahdesta kohtaa vähettyy ton... Ton keulan, eli... Tuo sit tasaisemmaksi ja... No, se saa nyt olla aika suora toi. Se on pikkasen kaareva, mutta ehkä se on ihan ok. Okei, eli konepelli on 2, se on keskeltä ja sitten täältä reunoista, mitä voi säätää. Siinä ei muuta oo. Sitten saa ton pituuden. Siellä on iso moottori. Ja sä oot tommonen, ehkä sitä ei ihan täysin niin pitkä tarvitse olla, kuin mitä saa pistää pikkasen siveellisemmän näköiseksi. Mä tuon aina helmoja pikkasen levittää tosta. Tuon verran, että se on pienet pulget siinä. Ehkä pikkasen vielä pieni vähän liikaa. Tossa ei mitään ja... No joo, ehkä se on tossa ihan ok. Toi menee eteenpäin taaksepäin. Sitten tuot saa varmaan tuon pystysuunnan. Pidä se niin pystyyn kuin sen saa ja... Saatko se vielä pystymmäksi tosta? Ei. Toi on vähän liian kummallisen näköinen noin. En pistä kuin pystyyn kuin sen saa ja vähän taaksepäin ja... Pistetään etuovia. Sitten sanon siihen tätä tänne eteenpäin ja tota vielä eteenpäin, niin tänne tulee isot takaovet. Tää on niin melkein limusiinikoon laite jo tässä kohtaa. Toi oli toi. Mä oon pikkasen epäselvä, että nämä merkinnät siitä, että mitä kohtaa voi säätää. Täältä nyt pyörään kanssa pikkasen pulkempi toi. Okei, tossa voi nostaa tommosen... Joo. Tuossa on tasaisemman ja sitten lähemmäksi. Tai sitten ylös ja kauemmaksi. Ei kyllä se nyt on liian koupemainen tolleen. Pistetään se niin pitkäksi tai kapaseksi kuin sen saa. Ja perää voidaan lyhentää. Ei tosikin näin lyhyeksi, koska nythän tää on nyt ihan hoopolta, kun noin perän erotukset on noin erilaiset. Tuohon ei voi pystyä muokkaamaan mitään muuta kuin ton, pelkästään ton perän. Koko perän koko. Siinä varmaan oli sitten laitettuna kaikki ne osat, mitä tähän pystytään muokkaamaan. Ensi kerralla jatketaan sitten noiden lamppujen sun muiden laitolla. Me palaamme siihen sitten seuraavassa jaksossa. Täällä nämä lamput ja värit odottelevat. Siihen asti, heipä hei.